Märkää. Petri. Märkää. Nykortti. Märkää. Anna sitä. Märkää. Hei, pistetään pullo kiertoon, hei. Otas nyt kuule. Nyt on vappendeelit. Nyt on hyvä meininki. Hyvä Petri. No huhhuu, nythän lähtee. Ei vitsi, tää olo on kauhea. Pitää varmaan lähteä kotiin. Hei, et sä tossa kunnossa voi kotiin lähteä, oikeesti. Mulla on pakko. Ei oo hyvä idis, hei. Ei hei. Näin. Hei, mun pitää käydä tuolla hoitaa juttu. Moro. Hei Martsu, ei tosta näytä tulla yhtään mitään. Hei, mä autan, hei. Oikeesti. Siis ei. Kiitti hei. Musta tuntuu, että mä pyöryin ihan koko. Tää on kauhea. Oikeesti. Tiedän. Hei, nyt meidän kyllä täytyy pitää pieni paussi tässä puolella. Vissiin, hei. Mitä sä teet? Hei. Älä. Ihan oikeesti, hei. Apua. Martsu. Hei, joku Martsu, auttakaa! Hei, mitä täällä tapahtuu? Et sä huomaa, että tuo tyttö ei haluu? Hei, anteeksi, hei. Ei, tässä ei ollut... Pitääks mun soittaa poliisi? Ei tarvi. Mä meen. Mukaan tillajatot. Hei, onks sulla kaikki hyvin? En tiedä. Hei, mä hoidan sut kotiin. Muistatko missä sä asut? Hoidetaan sulle kyyti kotiin. Hei, Martsu. Lopeta! Mä en halua. Okei. Ei sekin. Tuo on hyvä meininki. Hyvä Petri. Ei kiitti, mulla on ihan hyvä näin.